puolen. Thank you.
Joo. Joo, Marko on ollut. Marko on ollut. Hyvä tuottaa. Joo. Thank you.
Marko siellä kääntää noin? Marko, ota se voi mennä takkoselle. Piti laittaa puhas paino viimuksi näin. No ja viime reissun se oli päällä ja tässä ei oo kevestä.
tässä on mulla aikataulun merkattu reitit kuuluu. Ihan hetkinen tota noin. Yeah.